Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä uusien Crisp-sipsien kanssa. Tällä hetkellä mä oon Manner-Euroopan pohjoisimmassa pisteessä Norjan Nordkapissa ja täältä mun olisi tarkoitus matkata koko Euroopan eteläisimpään pisteeseen Kreikan Gavdos-saaren Southcappiin. Mä saan reissaa millä tahansa tavalla, kävellen, pyörällä, veneellä, vaikka lentäen TMS, mutta mä en saa käyttää matkustamiseen ollenkaan omaa rahaa. Mä saan yrittää kerää rahaa matkustamiseen millä tahansa tavalla, mutta omaa rahaa mä en saa käyttää. Jos jengi auttaa matkaa aikana meitä, niin palkkios ne saa näitä uusia Crisp-sipsejä. Jos näitä ei vielä sun lähikaupan hyllyt löydä, niin kysy henkilökunnalta, niin saadaan nää hyllyihin. Oh Jesus, tää tuulee. Oh my god. Me ei olla suunniteltu tätä reissua paljon ollenkaan. Mä en tiedä, mitä tästä tulee. Ainoa asia, mitä mä tiedän, mulla on 10 päivän päästä keikka Suomessa, niin sitä ennen mun pitäisi päästä takaisin. Tää tulee olla aika monen työmaa. Lähdetään tekemään. Ennen kuin lähdetään etelään, niin pitää käydä vielä pohjoisessa. Mun hiukset on ihan litimärät. Mä käyn koskee tuota hommaa. Olen Manner-Euroopan pohjoisimmassa pisteessä. Lähdetään etelään. Mitä veikkaat, kauanko kestää, että ollaan Kreikassa? 8 päivää. 8 päivää, se voi olla. Hi, are you going to Greece? No. Sorry, are you going to Greece? En edes kuule. Tää on kyllä sitä dystopisesta elokuvasta tää paikka. Kato nyt, hitsi tää on nätti. Tai siis nätti ja nätti, sumunen. Se on mielenkiintoista ajatella, että meitä pohjoisempana tällä hetkellä on ehkä 20 ihmistä. Kaikki muut Euroopassa on meitä alempana. Oh my god, mä ihan jäs. Tultiin sisälle ja tää on ihan täynnä porukkaa. Mä sanoisin, että meidän paras taktiikka tästä nyt alaspäin lähtee on saada liftattua kyyti tyyliin Osloon tai Tukholmaan päin tai joku tämmönen. Se voisi toimia. Okei, täällä on ainakin busseja. Vois vähän kysyä, saadaanko me jostain kyyti. Hi, excuse me. Are these buses going to Greece by any chance? No, we're serious. We're supposed to go to the southernmost point in Europe, in Greece. He ei ottanut meitä kyytiä ainakaan. Ehkä mä vaan tässä niinku peukku pystyssä ja toivon, että joku nappasee. Kello on nyt 10.52. Saa nähdä kauan tässä kestää. Tässä vaiheessa sanon jo, että tänne pääsy ei ollut helppoa. Liftattiin varmaan päälle tunti tuossa niinku 10 kilometriä alaspäin. Ja kukaan ei meinannut ottaa meitä kyytiin. Kaikilla on autot täynnä ja tälleen, niin ei vaan ottanut. Tai sit niitä ei kiinnostanut. No terve! Ootteko alaspäin menossa? He heitti meidät tänne aiemmin. Viitittekö ottaa kyytiin? No jes! Mahtavaa! Me ollaan päästy matkaan. The_Kara_Van. Heidän Instagram, he julkaisee sinne matkailuautovideoita. Antakaa heille supporttia, koska te olette nyt syy siihen, miksi me päästään matkaan. Te olette syy siihen, miksi tää tulee onnistua tää koko homma. Tästä tää lähtee. Next stop, Kreikka. Olemme Olderfjordiin menossa, josta tästä on nyt 1,5 tuntia vielä aikaa. Ajatuksena olisi, kun toi Olderfjord on paikka, mistä ekaa kertaa lähtee tie haarautumaan Suomeen tai Norjaan päin. Tavoitteena olisi ehkä saada kyyti sieltä, joka lähtisi menee alas Norjaa. Kiitos paljon. Tämä oli tarpeen. No niin, hyvä. Tsemppiä teille. Kiitos. 126 kilometriä menty, 5000 jäljellä. Nopeasti tämä menee tästä. Me saatiin heiltä siis vinkki, että tässä on nyt varmaan 100 kilometriä alaspäin on tommonen Alattio-niminen paikka, joka on vähän isompi paikka ja sieltä kuulemma aika hyvin jengi menee läpi ja menee Ruotsiin ja menee Norjaan. Joten ehkä meidän kannattaisi nyt yrittää sinne päästä. Käydäänkö kaupassa sitä ennen? Tänään. Tässä kohtaa on hyvä sanoa, että tällä reissulla mä pystyn omalla rahalla hankkiin majoituksen sekä ruokaa, mutta matkustamiseen liittyvissä asioissa mä en saa käyttää omaa rahaa yhtään. Meillä on kylttiainekset mukana. Mä uskon, että me ei täältä Pohjois-Norjasta nyt ainakaan päästä pois muulla tavalla kuin liftaamalla, koska busse ei täällä oikein kulje. Mitäs mä kirjoitan tähän? Ettei nyt tarvi joka paikka suutta kylttiä. Laitaks mä vaan Greece? South. Laita south. Siinä on meidän kyltit Kreikkaan sekä etelään päin. Kreikkaan, anyone? Niin me ollaan tällä hetkellä tässä Olderfjordissa. Tonne päin mennään Suomeen, tonne päin mennään Norjaan kautta Ruotsiin. Me yritetään mennä Norjaan kautta Ruotsiin, koska Ruotsin kautta olisi kaikista nopein reitti tonne alas. Joten mennään tohon, mistä tie haarautuu. Tässä kun risteykseen kävellään, niin tervetuloa Miskan herkkunurkkauksen pariin. Visut siihen. Räjähdys. Greece, south, Greece, ei.
tänään Miskan herkkunurkkauksessa poro snäkki. Maistetaas, miltä maistuu tämmönen. Maistuu poro. Kiitos, tää on Miskan herkkunurkkaus. Visu. South Greece. Eli meidän suunta on nyt tonne, altaan päin. Nyt pitäis vaan löytää joku tämmönen alta vastaaja. Taas liftaus 101. Koiranpentu silmät ja tää tyyppi tulee pysähtyä. Hei, South. Tonne vaan. Hei. Haista! Tää oli harjoittelu. Mä tunsin ton tyypin, niin mä sanoin vaan silleen, että älä pysähdy. Tää oli treeni. Paljon tästä oli matkaa tonne seuraavaan kaupunkiin? Joku 100 kilsaa? Pitäisikö meidän vaan kävellä? Hei, nyt tulee. South. Tonne. Please. Päästäkää. Hei! Pysähtykää! Mutta aina kun me ollaan kuvattu jotain tämmöstä, niin autot pysähtyy sillä sekunnilla, kun mä otan kyltin pois ja kamerat kiinni. Ja sillä sekunnilla, kun kamera suljettiin, me saatiin tää kyyti. Siis ihan uskomaton, se on joka kerta, se on joka kerta. So you told me you've hitchhiked from Denmark to Morocco? Yeah. How many times? Well, it ended up 2 times to Morocco, yeah. And then I hitchhiked once to Greece as well. Southern Spain, Denmark, I made in 4 days. And that was very, very lucky. I don't think you're going to make Greece in 9 days from here. Let's see, that is the challenge. Yeah. That is the challenge. No niin, me ollaan saavuttu altaan. Kello on tällä hetkellä 3. 5 tuntia sitten me aloitettiin. Kyllä tässä niinku ollaan jo saatu tätä matkaa. Parise 300 kilsaa menty, joten ei huono, ei yhtään huono. Mä en jotenkin ajatellut, miten pitkä tää matka tulee olemaan. Me ei olla liikottu kartalla paljon yhtään vielä. Meillä on se mahdollisuus kerää rahaa, meillä on se mahdollisuus mennä vaikka junalla, mutta kun ei täällä oo junia. Me ollaan Pohjois-Norjassa, meillä ei ole mitään muut mahdollisuutta kuin mennä joko bussilla, jotka menee silleen, mitä toi näyttää, seuraava menee elokuussa 2058. Ja vaihtoehto B on se, että me liftataan. Joten liftataan Norjan poikki. Tai miksei vaikka Ruotsi. Tai Suome. Ongelma on nyt se, että tässä ei ole yhtä pysähdyspaikkaa autoille. Kun eihän nyt liftaajaa voi ottaa kyytiin, jos ei ole paikkaa, mihin pysähtyy ja missä ottaa hänet kyytiin. Joten kävellään ja katsotaan, jos tästä tulee jotain vastaan. Okei, 500 metrin päästä tohon suuntaan pitäisi olla joku levennys. Niin koitetaan mennä siihen. S-O-U-T-H, mennään tonne Kreikkaan. Missä on kaikki turistit? Ei yhtä niinku turistiautoa missään. Onks tää millään tavalla hyvä paikka pysähtyä? Tää alkoi niin lupaavasti, että nyt vaan jotenkin, nyt on semmonen fiilis, että ei tästä tuu yhtään mitään. Hei, matkailuauto! Ei me tulla tästä kyytiin saamaan. Liftauspaikka on nyt tässä. Tää on ainoa paikka, mihin autot voi ehkä jotenkin edes vetää sivuun. Ollaan tässä ja toivotaan, että saatais se kyyti. Nyt alkaa sataa. Ai vittu. Tää lähti niin helposti käyntiin. Mitä veikkaat, kauko kestää saada kyyti? Kello on nyt 4:05. Lähdettiin nyt kuitenkin kävelemään, että tossa olisi pari kilometrin päässä ihan kunnon taukopaikka, että siinä on joku pieni bed and breakfast tyyppinen ja jotain raflaa TMS, niin siitä voisi saada ihan jopa parkkipaikat kyseltyä jengiltä. Se on ehkä parempi kuin tää tienvarsi. Sitten nää kaikki näyttää peukkuu. Seuraava, joka näyttää peukkuu, mä näytän mun persi täällä. Ihan oikeesti. Päästiin vihdoin spottiin, missä on tämmönen levike. Jos johonkin pysähtyy, se on tähän. Mä olen 5 kilsaa kävelty. Tässä on mennyt varmaan 200 autoa ohi. Yksikään ei ole osoittanut minkäännäköistä kiinnostusta ottaa meitä kyytiin. Joten saa nähdä. Hyvällä mielellä kuitenkin. Voi siellä koira! Ihana koira! Mä hymyilen, mutta mä kärsin sisältäpäin. Mitä, jos joku ei ota meitä tästä kyytiin, mitä me voidaan tehdä? Me ei voida kerää täällä rahaa, täällä ei ole ketään. Jengi vaan kulkee ohi. Vaikka me kerättäis rahaa, eihän täällä ole bussia. Ei täällä ole dösä. Siinä on dösä pysäkki, mutta ei ole 2 tunnin aikana yksikään bussi mennyt ohi. Joten hymyillään. Ota kyytiin, saat krispii. Ei vaan ota. Ne ei tiedä, mitä ne missaa. Kello on 5:40. Me ollaan oltu tossa monta tuntia. Me ei tulla saamaan ketään. Nyt me tehdään niin, me mennään takaisin tonne altoon. Ja siihen kohtaan, mihin meidät jätettiinkin, mistä tie haarautuu. Koitetaan päästä Norjan kautta, yli Osloon tai johonkin. Kato, no niin, heti. Okei, can we hop on? Päästiin takaisin auttaa, pari oikein mukavaa henkilöä heitti meidät tänne. Kiitos heille.
Siis on vittumaista, kun nyt me ollaan tässä risteyksessä. Suoraan tonne on nyt se Norja ja sivulle on se, missä me äsken oltiin. Niin nyt nää, jotka menee ohi tästä, on sori, ei voida ottaa. Mennään tänne sivulle, muuten oltais otettu. Ettekä ois vittu ottanut kyytiin. Jos oisitte, niin te oisitte. Mutta ette ota. Ei, ihmiset, ihan oikeesti. Mä en tiedä, mitä me tehdään. Siis tää tuli absoluuttinen stoppi tälle hommalle. Ei tästä, me ei päästä mihinkään. Jos me ollaan tässä seuraava viikko, niin en tiedä, ottaako kukaan meidät kyytiin. Voi, ota meidät kyytiin. Pidä vaan päällä kameraa. What was your name? My name is Dilber. Miska, nice Miska to meet you. And Miko. Nice to meet you guys. Eli hän nyt siis pysähti tohon, missä me oltiin, ja hän ei vie meitä eteenpäin, mutta hän lupas antaa meille joku 700 kruunua, että me päästään huomenna bussiin. Hän lupas lahjoittaa meille rahaa, jotta me päästään edes huomenna matkaa ilman niinku ongelmia. Siis ihan mahtavaa. Siis, mitä? Siis, me menetettiin meidän järki tossa, kun me siis tanssittiin ja laulettiin ja niinku seottiin tossa aivan täysin. Tää on aivan uskomatonta. Siis okei, mitä täällä tapahtuu? Eli tää henkilö nyt antaa meille rahaa. Hän suostui myös tekemään meille ruokaa, vaikka me voidaan kyllä ostaa ruokaa. And this is for you. Oh my god. You can take it. Thank you so much. Thank you. Kuka tää tyyppi on? Siis, mitä tapahtuu? Täällä me saadaan bussi huomea edes johonkin. Eli siis tässä on tän henkilön kauppa. Ja hän nyt tekee meille ruoat täältä, vaikka me sanottiin, että ei, kyllä me voidaan hommaa itsekin ruokaa, mutta hän nyt päätti tehdä meille ruoan. Siis mä tiesin, että jotain hyvää tästä vielä tapahtuu. Sä olit jo silleen luovuttaa jossain kohtaa, että ei, mennä vaan jaakin. Hyvät ihmiset, jos ikinä tuutte altaan, Big Bite, käykää hakea teille sämpylät. En ole vielä maistanut, mutta tällä rakkaudella ne ei voi maistua miltään muuta kuin maailman parhailta. Thank you so much! Welcome guys! Kaikki Dilber Vlogs YouTubesta, tilatkaa, subscribe. No, you don't need guys, because my language is other one, as you guys not understand something. Vaikka hän on hyvin tälleen anteeksi pyyteleväinen, niin kyllä, tilatkaa. Antakaa hänelle tilaa, You're a saint. You're welcome guys. Siis maailman mahtavin ihminen, mitä ihmettä, Dilber. Siis me taidettiin just törmätä maailman niin kuin mukavimpaa ihmiseen. Eli tosiaan Dilber jätti meidät tämmöselle camping-alueelle nyt tähän. Me käytiin tää koko camping-alueen läpi, yritettiin kysellä, että jos joku huomen olisi menossa johonkin päin, mihin me ollaan menossa, mutta tuntuu, että kukaan ei mene sinne, mihin me halutaan. Tilanne on siis se, että me ei tiedetä oikein, mitä me tehdään, me ollaan jumissa täällä, me ei tiedetä, miten me päästään täältä pois. Me ollaan hyvin väsyneitä. Tää vaikuttaa vähän farssilta tää koko homma. Me hommattiin tämmönen mökki itsellemme yöksi. Nyt tehdään niin, mä menen sinne. Mä menen mun mielipalatsiin, mä mietin jonkun täydellisen suunnitelman ja palataan asiaan huomenna. Hyvää yötä! Suuntana Tromssa. Mennään. Eli meidän budjetti on tällä hetkellä 700 kruunua, jotka Dilber antoi. Mä haluisin pitää ne 700 kruunua, että mä voin käyttää ne myöhemmin. Sit kun me ollaan oikeesti pinteessä. Mä haluaisin päästä Tromssaan ilman, että mun tarvii käyttää tuota 700 kruunua. Syy, minkä takia me halutaan Tromssaan, on se, että sieltä lähtee busseja tosi paljon alaspäin eri paikkoihin. Joten jos me Tromssaan päästään, niin sit meillä on mahdollisuus päästä jopa vaikka Tukholmaan. Mennään tien varteen. Eikä nyt joku meidät altaan edes vie. Mennään vaan ihan tohon viereen. Eiku vittu! Ei nää norjalaiset, okei. Okay. Norjalaiset on töykeitä porukkaa, mitä mä oon tämmöselle liftaushommaa törmännyt. Nyt tulee pieni norjalaisräntti tässä vaiheessa. Norjalaiset esittää, että ne on mukavia, mutta ne ei oo mukavia. Niitä ei vois vähempää kiinnostaa auttaa ketään. Kaikilla on tää ilme, kun ne ajaa ohi. Mä oon alkanut ärsyttää valkoiset ihmiset tän takia, kun me ollaan liftattu täällä. Kaikilla norjalaiset tää ilme. No minä en auta, mutta eiköhän seuraava. No kun ei auta. Norjalaiset, get your shit together. Teillä on öljyrahaa. Ja ette voi auttaa kahta pienen pientä viatonta pikku juomipoikaa, ette voi auttaa. Okei, okay, please pysähdy. Ei ne ota. Pieni matka, tuohon. Pieni matka, mennään tohon vaan. Tohon. Ei nää pysy. Ei, älä näytä peukkuu. Just tiny bit. We're going there. Älä, miten sä nostat sun käsi? Ei vittu! Viimeinen kylttipaperi on nyt käytetty. Tilanne on siis se, että 10.55
lähtis päivän ainoa bussi Altasta Tromssaan. Ja siihen bussiin meidän on pakko, niinku absoluuttisesti pakko päästä, jos me halutaan, jos meillä on mitään mahdollisuuksia yrittää edes päästä sinne Kreikkaan tässä ajassa. Mut sinne bussipaikalle, bussin lähtöpaikalle on tästä vielä 5 kilsaa kävelle. Niin kello tulee 9. Oi! Meille pysähdyttiin. Yes. Perfect, thank you so much. No niin, nyt me ollaan saavuttu Alta keskustaan. Tuossa on busseja. Mä tiedän, meneekö joku noista sinne Tromssaan. Vois käydä kyselemään, että jos me päästäis mitenkään kyytiin ilmaiseksi. Tunnin päästä sen bussin pitäisi lähteä nimittäin. Tässä olisi autovuokraamo. Pitäisikö käydä kysyä? Olisiko joku siirtoauto vaikka? Päästäisikö kyytiin? Kokeillaan. You don't have? No. Okay. Is it possible for us to rent a car and you will get some crisps? I'm sorry, we don't have any cars available. You don't? Okay. Nyt näyttäisi olevan Tromssaan menevä bussi tuossa. Okei, nyt pläninä on se. Mä kokeilen kysyä tuolta kuskilta, jos päästäs Tromssaan ilmaiseksi. Mä tarjoan hänelle näitä sipsejä. Mä en haluaisi käyttää sitä Dilbarin rahaa, koska se on niin hyvä assetti. Mä en haluaisi käyttää sitä. Me tullaan tarvii sitä rahaa tosi paljon myöhemmin. Is it any way possible for us to get on board? I can give you these chips. Hän ehkä itse antaisi meidän tulla, mutta sanoo, että välttämättä hän ei niinku sais antaa meidän tulla. Mitäs me tehdään? Niin ei tässä muut vaihtoehto. Kyllä meidän pakko on tähän bussiin tulla. Koitan vielä vähän lämmitellä. Is there any way I can offer you chips? We have also we got ranch chips. They're good. And then we looked that this is the only way to kind of get it from, so if it doesn't get full, I let you. Eli nyt tilanne on se, hän sanoi, että jos tää bussi ei mene täyteen, niin me päästään tänne. Siinä on tällä hetkellä 20 asiakasta, 35 tonne mahtuu. Aika hyvin tässä koko ajan tulee. Mitä jos me ei niinku päästä tänne ollenkaan? Tää on ainoa tapa meidän päästä pois täältä. Koska me ei saada liftaamalla, me ei saada kyytiä. Nämä paikalliset ei anna meille minkäännäköistä kyytiä. Jos me ei tohon päästä, me ei päästä täältä ikinä pois. Meillä on se Dilbarin raha. Me voidaan käyttää se. Mut jos tää menee täyteen, niin tää menee täyteen. Niin, me silloin päästä joka tapauksessa. Niin, sit me ei päästä edes rahalla. Niin, ei päästä edes rahalla kyytiin. Ei. Tää tulee porukkaa koko ajan. Ei hitto. Tää saattaa tulla täyteen. Ei. Sieltä tulee porukkaa. En mä tiedä, mitä me tehdään. Täältä lähtee tasan yksi bussi päivittäin. Ja se on tää. Me ollaan niinku absoluuttisen jumis täällä. Bussi lähtee 5 minuutin päästä. Jos me ei tähän kyytiin päästä, niin sanoisin melkein, että tää homma oli tässä. Kaikki taitaa olla nyt sisällä, jotka tonne on menossa. Aika täydennäköistä siellä on. Ei, sieltä tulee edelleen porukkaa. Edelleen tulee porukkaa. Mä en halua mennä tonne tien varteen uudestaan liftaan, kun ei sieltä tuu ketään, me ei saada ketään. Niin kuin ihan mahdotonta. Okay, so what is the situation? Yes, me päästään. Ei. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Do you want some chips? No, thank you. All right. Yes. Siis me päästään Tromssaan. Me ei tarvinnut käyttää ollenkaan rahaa. Ja tää matka jatkuu. Tää on vielä mahdollinen. Jos me oltais tähän päästy, niin tää homma olisi kuussa. Me oltais jouduttu olla päivä täällä pidempään. Seuraava stoppi. Tromssa. Tai no tässä menee 6,5 tuntia, mutta seuraava stoppi. Tromssa. Eli suunnitelma Tromssassa on seuraava. Tromssasta lähtisi huomenna aamulla 30 € bussi Narvik-nimiseen kaupunkiin, josta taas lähtisi myöhemmin samana päivänä 18 tunnin yöjuna Tukholmaa, joka maksaa noin 130 €. Ja tähän junaan meidän olisi tarkoitus päästä. Meillä on siis tää ilta- ja yöaikaa yrittää kerää Tromssassa noin 100 €. Tiukkaa siis tekee, ehkä vähän liian tiukkaa, mutta yritetään. Okei, meillä on täydellinen plääni saada rahaa. Me kehitettiin hedelmäpeli. Me tullaan juttelemaan henkilön kanssa kadulla ja hän tulee valitsemaan, minkä näistä ottaa. Appelsiinin, banaani vai omenan. Sitten meillä on tommonen ruletti-appi, että sitten jos se saa 2 tai 3 kertaa pyöräytettyä sitä rulettia siihen valitsemansa hedelmän kohtaan, niin sitten he pystyy tuplaamaan heidän rahat. Hedelmäpeli IRL käytännössä. Saa nähdä toimiiko.
Kokeillaan. Sitten tehdään sitä rahaa niin sanotusti. Tää vaan etsii niitä ihmisiä. Toi bussi oli täällä 6 aikoihin vasta. Kello on nyt 7 illalla. Meillä ei ihan älyttömästi ole aikaa, mutta there's hope. Hi, excuse me. We're filming this project where we're trying to... okei. Okay. Hedelmäpeli on varmaan teille todella tuttu. Nyt on mahdollista päästä pelaamaan tämmöstä hedelmäpeliä. Eli te voitte laittaa minkä tahansa panoksen meille antaa ja sitten te saatte sen tuplana takaisin, jos tota... Sanoppa silti kolikoita. Lähetkö pelaa? Totta kai lähetään. No mahtavaa. Siinä tapauksessa sä pääsit itse valitsee itsellesi tota... Onnetar valitsee nyt. Otetaan banaani. Eli banaani on valittu. Teidän pitää 2 kertaa saada ruletti pyörästä banaani ja teidän rahat tuplaantuu. Eli saatte 2,60. Okei. Okay. Eli nyt voitte vaikka, joku teistä voi painaa ja tätä pyörää. Noin. Ja se pyörii, pyörä pyörii. Eli banaani pitäisi saada, banaani. Sieltä tulee. Ei, sieltä tulee omena. Omena tuli. Banaani piti saada. Voi ei, voi ei, voi ei. Tää tarkoittaa ei, sitä, että voitto ei tullut. Ole hyvä. Valitettavasti, mutta kyllä tää menee todella hyvään tarkoitukseen. Kiitos paljon. Eli euro 30. Mahtavaa. Täällä, nyt tarvitaan enää 100 tämmöstä, niin sitten päästään melkein perille. Kiitos paljon. Euro 30. Budjetti lisääntyy. Ai hitsi. Ekat ihmiset, jotka tuli vastaan. Tää on itse asiassa aika nerokas. Tää voi toimia aika hyvin. Koska me nyt saadaan Norjan rahaa ja euroja vähän ristikkäin, niin muutetaan tää budjettimittari 700 kruunusta euroihin, joka on 62 euroa. Siihen euro 30 lisää. Tällä hetkellä meillä on 63 euroa 30 senttiä. Nätti. Jos joku heittää 50 ja sit tuplaa sen, niin ollaan miinuksen puolella. We have a slot game. Come and win money probably. You could win money. You could double your money. Once in a lifetime. Etelmän hetelmäpeli. Hi, do you want to play a slot game? You pick one fruit. Appelsiini valitsette ja sit siitä tulee appelsiini 2 kertaa. Niin sitten te tuplaatte teidän rahat. And now you can choose your fruit. Banana. Apple. Omena. Oh no, it's an apple. It was almost a banana. No, it's an orange. It almost went to apple. Ei, se oli banaani. 4,45 euroa. 5 euroa. Ai että. 3,56 euroa saatiin. Me ollaan oltu tässä nyt tunti. Me ollaan tienattu 14,31 euroa. Aika hyvä. Itse asiassa yllättävän hyvä. Meillä on yhteensä budjettia tällä hetkellä 76 euroa. Okei. Okay. Nyt tsekataan, paljon se juna oikeasti maksoi. Niin tota, tiedetään tarkka summa. Etsin matka. Paljon se oli. Mun mielestä oli joku 130. Saatetaan saada halvemmalla. Jossain luki niinku joku 60 tai jotain muut vastaavaa. Se olisi kova junamaksaa. Mitä? Joo. Siis tässä on nyt tilanne se, että tää näyttäisi, että nää olis loppuun myyty. Huomenna lähtis 2 yöjunaa ja molemmat on loppuun myyty. Ja sivujen mukaan niin kuin kaikki päivät on loppuun myyty. Eihän nämä kaikki voi olla loppuun myyty. Tämä näyttää, että perjantai on loppuun myyty, lauantai on loppuun myyty. Okei, ensi viikon maanantaina on 1 juna, johon on hinta. Meidän yöjuna, sitä ei oo. Seuraava vaihtoehto on monta bussia peräkkäin ja siinä menee päivä. Ylipäivä. 1,5 päivää. Miten vittu Norjassa pääsee Kreikkaan? Ei vittu. Okei, mä oon vähän vittaa oikeesti. Vartti yli 8, päivä 2, mitä meillä on 9 päivää aikaa. Me ollaan edelleen tuolla, meidän pitäisi päästä tonne. Meillä on liikuttu yhtään kartalla. Ei vittu. Nice. Okei, okay. Mun meni kaikki motivaatio. Okei, mennään sitten tuohon istuun, katsotaan vähän vaihtoehtoja. Do you know the best way to Stockholm? Yeah, I guess the bus is the only option. Well, aeroplane. That might work, that might be the only option. At this point, alright, thank you. Paikallisen mukaan vaihtoehdot on bussi tai itse asiassa lentokone. Tässä on, mä en edes tajunnut, että Tromsassa on siis lentokenttä. Mutta totta kai täällä on lentokenttä, vois katsoa. Lähtisikö täältä lento Tukholmaan? Tromssa, itse asiassa täältä lentokone Tukholmaan kello 14, mutta se maksaa 249 puntaa. Eli euroissa on vielä niin kuin, enemmän. En tiedä, mistä me 2 hunttia tähän revittäis. Lenno Tromsosta to everywhere. Hetkonen. Wait a minute. Mitä hittoa? Siis tota... Puolaan
menis Tromsasta huomenna lento ja hinta on 52 puntaa. 52 puntaa, voiko olla? Joo, Tromsasta Gdanskiin menis huomenna 9.25 suora lento. 52 puntaa. Voiko olla noin halpa? Oh shit, okei. Tilanne kehittyy. 52 puntaa on euroissa 60. Me saadaan liput tonne. Ja tää paikka on siis me ollaan nyt tuolla ja Gdansk on Puolassa tossa kohtaa. Can I shake your hand for this, for saying about the airplane? Thank you for saying that. Me mennään Puolaan. Te ette tiedä miten iloinen mä oon. Siis tää on tunteiden vuoristorataa. Siis tässä on eilen, tänään, koko ajan silleen tapahtunut jotain tosi hyvää. Sit menee päivi, sit taas tapahtuu jotain hyvää. Lippumaksu 60, joten meillä on vielä 16,52 € jäljellä. Mut ilman Dilbar, ihana. Ilman sua, me oltais saatu buukattua noita lentoja. Pitäisikö tehdä niin? Mennään safkaa, juhlitaan tätä hommaa. Ja huomenna mennään Puolaan! Lentolippuja rikkaampana ja rahaa köyhempänä mä vihdoin saan vähän isomman stepin kohti Euroopan eteläisintä pistettä, kun suuntana on Puola.